Helsinki on tunnettu satamakaupunki ja haluaa myös pysyä sellaisena. Satamatoiminnot ovat tänä päivänä kuitenkin hajautuneina useaan paikkaan, ja satamat ovat lisäksi käymässä liian ahtaiksi. Sitä paitsi kaupunki tarvitsee kipeästi lisää rakennusmaata ja on kaavailemassa nykyisille satamapaikoille asuntoalueita. Näistä syistä johtuen Helsinki onkin jo pitkään suunnitellut keskittävänsä satamatoiminnot yhdeksi suursatamaksi ja sijoittavansa sen kaupungin itärannoille. Vuosaari on todettu sekä taloudellisesti että kuljetusyhteyksien kannalta järkevimmäksi ratkaisuksi Helsingissä. Tästä suursatamasta on nyt ryhtynyt kilpailemaan myös Metropolitan Port Oy. Se haluaisi rakentaa sataman Kirkkonummen Kantviikiin, Pikkalanlahden pohjukkaan. Tämän konsernin takaa löytyvät sellaiset yritykset kuin Finnlines, Nokia ja Kultor, kaikki Kantviikin alueen suurmaanomistajia. Pääkaupunkiseudun suursataman sijoituspaikan tulevat ratkaisemaan poliittiset päättäjämme. Ratkaisu on hyvin suuri ja merkittävä. Se tulee vaikuttamaan koko pääkaupunkiseudun tulevaisuuteen ja sen jokaisen asukkaan elämään. Siksi sitä on syytä pohtia huolellisesti ja tarkkaan. Ratkaisuun tulevat vaikuttamaan ensisijaisesti kaksi päätekijää: taloudelliset kysymykset ja ympäristövaikutukset. Kantviikin alue, johon Metropolitan Port suursatamansa suunnittelee, on lähes täysin luonnontilassa. Metsää, rantaa ja merenlahtea. Se peittäisi alleen miltei koskematonta luontoa yli 200 hehtaaria, josta noin 60 hehtaaria on Pikkalanlahden vesialuetta. Satamahankkeen vaikutus Pikkalanlahden veden laatuun voi olla tuhoisa. Edulliset virtausolosuhteet pitävät Lahden vedet nykyään sangen puhtaina, mutta sataman rakentaminen tulisi täyttämään Lahden pohjukan ja se heikentäisi veden virtauksia merkittävästi. Porkkalanniemi saaristoineen muodostaa Etelä-Suomessa luontokokonaisuuden, jota muualta tuskin löytää. Täällä on useita lintujen suojelualueita ja tänne on suunniteltu perustettavaksi kansallispuisto. Uusi laivaväylä ja ruoppausmassojen läjitykset tulisivat vakavasti uhkaamaan tätä Porkkalan ainutlaatuista rannikkoluontoa. Satama-altaan ruoppaustyöt ulottuisivat lisäksi Pikkalanlahden keskellä olevien Stora Tallholmenin ja Tjuvholmenin luonnonsuojelualueisiin saakka. Uudenmaan lääninhallituksen rauhoituspäätöksessä sanotaan tästä luonnonsuojelualueesta näin. Kysymyksessä oleva saariryhmä on säilynyt luonnontilassa kymmeniä vuosia ja muodostaa harvinaislaatuisen näytteen sisäsaariston luonnosta, minkä perusteella alueella on luonnonsuojelun kannalta valtakunnallista merkitystä. Kohteen suojelu edistää näin ollen huomattavaa yleistä etua. Vuonna 1986 tuli esille ehdotus, että Helsingin kaupungin satamatoimintoja voitaisiin mahdollisesti siirtää Pikkalanlahdelle. Kirkkonummen kunnanhallitus suhtautui silloin yksimielisen kielteisesti tällaiseen ajatukseen. Syksyllä 1988 suuri varustamo- ja kuljetuskonserni osti 40 hehtaarin suuruisen maa-alueen Kantviikin eteläpuolelta Pikkalanlahden pohjukasta. Sen tarkoituksena oli rakentaa yleistavarasatama tälle luonnonkauniille ranta-alueelle, joka kunnan osayleiskaavassa on suurelta osin varattu puistoalueeksi. Keväällä 1989 tieto tuli julkisuuteen.
Silloin paljastui myös yhtiön hankkima maanosto-optio sataman mahdollisia laajennuksia varten. Osoittautui myös, että kunnan johtohenkilöt olivatkin yllättäen osoittaneet suopeutta satamahanketta kohtaan. Kuntalaisten keskuudessa sen sijaan alkoi tällaista hanketta vastaan erittäin voimakas kritiikki. Vuoden 1989 lopulla kerättiin Kirkkonummella 5000 nimeä Kantvikin suursatamahanketta vastaan. Voimakkaan vastustuksen ansiosta satamasuunnitelmat hautautuivat, ainakin virallisesti. Vuonna 1991 Kirkkonummen kunta ei hyväksynyt yleiskaavaa, jossa olisi varaus yleistavarasatamaa varten. Maanomistajan Finnlines kuljetuskonsernin voimakas lobbaus sataman puolesta alkoi. Ja elokuussa 1993 Kirkkonummen kunnanvaltuusto teki periaatepäätöksen nykyistä hanketta paljon pienemmästä, eli 3 miljoonan tonnin satamavarauksesta Kantvikin länsipuolelle Nokian omistamille maille. Tämän päätöksen perusteella Metropolitan Port Oy, eli Kantvikin suurmaanomistajat, suunnittelee nyt Pikkalanlahdelle suursatamaa, joka olisi Göteborgin jälkeen toiseksi suurin satama koko Pohjoismaissa. Kantvikin suursataman rahtiliikenteen hoitaminen tulisi vaatimaan mittavat investoinnit, muun muassa uuden rautatielinjauksen Hanko-Hyvinkää-radalle. Yksi esitetty linjausvaihtoehto kulkisi Melkon Lapträskin alueen halki. Tämä alue on yksi Uudenmaan viimeisiä koskemattomia erämaatyyppisiä alueita, jolla on suuri merkitys myös virkistysalueena. Toinen esillä ollut linjaus kulkisi Siuntion kulttuurimaiseman läpi, aivan asutuksen keskeltä. Rata katkaisisi lukuisia vanhoja kulkuyhteyksiä ja hankaloittaisi siten ihmisten liikkumista. Rautatien vaatima pengerrys olisi sitä paitsi hallitseva ja ruma maisemanäkymä. Radan vetäminen Siuntion halki on osoittautunut hyvinkin ongelmalliseksi, koska tämä osa Siuntiota on luokiteltu kulttuurihistoriallisesti arvokkaaksi ja säilytettäväksi maisema-alueeksi. Emmehän halua maiseman muuttuvan tällaiseksi. Yhtenä ratkaisuna on Metropolitan Port esittänyt rinnakkaisraidetta rantaradalle, sataman ja Karjaan välille. Se aiheuttaisi rahtiliikenteelle kuitenkin noin 80 kilometrin kiertotien, eikä VR ole pitänyt tätä vaihtoehtoa mielekkäänä. Joka tapauksessa, kuten liikenneministeriön ja Uudenmaan liiton selvityksissä on todettu, satama tarvitsisi uuden rautatien ja se olisi hyvin kallis investointi. Suunniteltu satama sijaitsee noin kilometrin päässä Kantvikin asuntoalueesta, jossa asuu noin 2000 ihmistä. Aluetta mainostettiin jopa kunnan toimesta Merikantviikkina, ja sinne on muutettu puhtaan luonnon ja meren läheisyyden takia. Olen asunut täällä Kantvikissa 20 vuotta ja viihtynyt niin hyvin täällä, että olemme perheen kanssa rakentaneet talon tänne 80-luvun lopulla. Silloin Kirkkonummen kunta oli ottanut ehdottoman kielteisen kannan Helsingin satamatoimintojen siirtämiseen Kantvikkiin. Sen sijaan kunta oli kaavoittanut Kantvikin pientaloalueeksi ja kampanjoi voimakkaasti Merikantvikin puolesta. Täällä on ollut hyvä asua, täällä on hyvä ulkoilla, lenkkeillä, veneillä ja harrastaa mitä tahansa ulkoilua. Nyt valmistuneen ympäristövaikutusten arviointiselostuksen mukaan yli 70% Kantvikin asukkaista ja yli 50% kaikista asukaskyselyyn vastanneista
vastustaa sataman tuloa Kantviikkiin. Harrastustoiminta, varsinkin alueella vireänä toimiva veneseura, tulisi kärsimään satamasta. Seuran juniori- ja kilpailutoiminnat kävisivät täysin mahdottomiksi alueella. Eri satamavaihtoehdoista on todellakin esitetty hyvin monenlaista tietoa. Esimerkiksi Pöyry Consulting on tehnyt eräänlaisia tutkimuksia, joista Helsingin Sanomat kirjoittaa 16.10.1995 pääkirjoituksessaan muun muassa näin. Pöyryn selvitys Vuosaaren satamahankkeen kustannuksista vilisee hämmästyttäviä asiavirheitä. Tavaraliikenteen ennuste on laskettu väärin, kustannusarvion korko on laskettu 2 kertaan ja niin edelleen. Metropolitan Portin kannattaisi uskottavuutensa kannalta tehdä laskelmansa oikein, sillä nyt näyttää siltä, kuin Pikkalan kustannukset olisi laskettu vähätellen omia ja liioiteltu Vuosaaren kustannuksia. Mikä sitten on näiden 2 satamavaihtoehdon, Vuosaaren ja Kantviikin, rakentamiskustannusten välinen ero? 2 puolueettomassa laskelmassa, liikenneministeriön ja Uudenmaan liiton toimesta tehdyissä satamavertailuissa todetaan, että Vuosaari ja Kantviik ovat kutakuinkin samanhintaiset. Nyt on tekeillä ympäristövaikutusten arviointiohjelma, joka valmistui piakkoin. Mä oon sitä mieltä, että se on yhtä tyhjän kanssa koko ohjelma. Se on puolueellisesti tehty, että se on ostettu tutkimus. Väittäköön ihmiset mitä tahansa, mutta jos ne ihmiset, jotka tekee tämän tutkimuksen, nostaa suoraan tai epäsuorasti palkkaansa Finlandsista tai Nokialta, niin mä en luota niihin raportteihin yhtään mitään. Se on aivan selvä, että odotukset, mitkä tilaajalla on, vaikuttaa tutkimustulokseen. Se on aivan selvä asia. Täällä ei ole tehty ollenkaan tämän ohjelman puitteissa kalanpoikastutkimua, kutualuetutkimuksia, kalan levinnäisyystutkimuksia, jolla todettaisiin, millaisella alueelle nämä kalat vaeltaa, mitkä täällä kutee ja elää. Ei ole tehty minkäännäköisiä tutkimuksia, millaisia taloudellisia vaikutuksia tällä suursatamalla voisi olla ammattikalastajien toimeentuloon. Ja tämä on niin helppo todeta sen takia, koska meiltä ei ole kysytty yhtään mitään. YVAn tehtävä on selvittää, mitä haittoja hankkeella saattaisi olla ympäristölle ja asutukselle. Pikkalan YVAn ensisijainen tehtävä on näköjään todistaa, miten Pikkala on Vuosaarta parempi vaihtoehto. YVAn toinen tehtävä on arvioida syntyvien haittojen laajuutta ja kestävyyttä. Ympäristöarvioinnin tekee hankkeesta vastaava ja sitä avustaa ohjausryhmä. Ohjausryhmän tekemistä ehdotuksista ja vaatimuksista ainoastaan murto-osa huomioitiin varsinaisessa arviointityössä. Pikkalan lahden ja Porkkalan selällä sijaitsevat Hansken, Haahkaluodot, Sommarön ja Porkkalan saariston luonnonsuojelualue on sekä pesiville että muuttaville linnuille erittäin tärkeä. Ja tästä johtuen
nämä saariryhmät ovatkin jo suojeltuja tai suojeluohjelmissa. Maa-alueet sataman ympäristössä ovat erittäin arvokkaita. Ei ainoastaan siitä johtuen, että ne muodostavat yhtämittaisen useamman 100 hehtaarin luonnonvaraisen virkistysalueen, vaan koska siellä asuu ja elää erittäin runsas ja monipuolinen eläinkanta. Tämä Porkkalan saaristo ja Inkoon saaristo on Suomen tärkeintä pienveneliikennealuetta. Tässä kulkee valtavat määrät kesäaikana pienveneitä, ihmisiä, jotka haluavat virkistäytyä saaristossa. Tämä laivaliikenne tulee muodostamaan hyvin vakavan uhkan tälle ja häiriön tälle ihmisten virkistäytymiselle tällä alueella. Täällä nyt kalastellaan Pikkalanlahdella ja parasta aikaa ollaan niinku ehkä yksi parhaimmilla verkonvetopaikoilla, varsinkin talvella. Ja just tässä kohtaa, missä nyt ollaan, niin tähän ollaan suunniteltu se uusi syväväylä Suursatamaa varten, ja se halkaisee mun kalavedet täysin ja tekee kalastuksen mahdottomaksi tällä hetkellä täällä näin. Pikkalanlahti on ehkä yksi tai kuuluu Suomen parhaimpiin kuhavesistöihin, koska meillä on Siuntion joki, joka laskee Pikkalanlahteen ja tää makea vesi sekoittuu täällä tämän meriveden kanssa, joka nousee tää pitkää syvää vuonoa pitkin tänne näin. Ja täällä on ihanteelliset olosuhteet kaloille kutua varten, ja se seikka tekee just tästä arvokkaan. Eli poikan tuotantokapasiteetti on ihan huippuluokkaa. Tämä alue kattaa melkein koko alueen, mikä niin lähtee Porkkalaniemestä tai jopa niin Espoonlahdesta melkein Hankoon asti. Eli nämä kalakannat, mitkä täällä syntyy, niin vaeltaa hyvinkin suurella alueella ja hyvin moni kalastaja on riippuvainen siitä, että tämä Pikkalanlahti pysyy luonnon tilassa ja pystyy tuottamaan kalaa myöskin tuleville sukupolville. Museoviraston ja Merimuseon kannalta on tärkeää, että tällaisten suurten rakennushankkeiden kohdalla noudatetaan muinaismuistolakia. Tämä Pikkalan aluehan on historiallisesti hyvin mielenkiintoista aluetta, mistä kertoo jo se, että alueella on lukuisia esihistoriallisia hautaröykkiöitä. Merimuseon kannalta olennaista on se, että tämän alueen vedenalaisia muinaismuistoja, eli hylkyjä, ei ole koskaan inventoitu. Jos satama päätetään Pikkalanlahdelle tehdä, niin se ehdottomasti tarkoittaa sitä, että tämä vesialue, jota rakennushanke koskee, pitää inventoida etukäteen. Museovirasto tulee edellyttämään, että myös maalla olevat muinaisjäännökset tai tämä alue inventoidaan ja etsitään mahdollisia uusia muinaisjäännöksiä. Ja sitten ennen satamatöiden aloittamista tämän sataman alle jäävät muinaisjäännökset tutkitaan perusteellisesti. Kantviikin suursatamahankkeen mielettömyyden oivaltaa parhaiten katsomalla Etelä-Suomen kartalta Helsinkiin johtavia pääväyliä. Kantviik sijaitsee Helsingistä länteen, kun taas satamien tavaraliikenne sisämaahan päin ohjautuu pääasiassa itään ja pohjoiseen.
Helsingin nykyisten satamien toiminnan perusteella tiedetään myös, että tällainen 12 miljoonan tonnin suursatama aiheuttaisi yli 11 000 ajoneuvon liikenteen vuorokaudessa. Niistä miltein puolet olisi raskaita ajoneuvoja. Nykyiset liikenneruuhkat lisääntyisivät siis entisestään. Kirkkonummen läpi Kehä Kolmoselle tulisi jyrisemään raskas rekka 20 sekunnin välein. Tällaiset liikennemäärät edellyttäisivät myös, että Kehä Kolmonen Turunväylän ja Hangonväylän välille, kuten myös Hangonväylä Espoonlahden sillasta Pikkalaan, olisi rakennettava nelikaistaiseksi moottoritieksi. Arvioidut tienrakennuskustannukset olisivat yhteensä noin 600 miljoonaa markkaa. Uuden rautatielinjauksen vaatimien kustannusten taas arvioidaan liikkuvan lähes 300 miljoonan markan seutuvilla. Kun nämä lasketaan yhteen, ovat Kantviikin satamavaihtoehdon vaatimat liikennekustannukset lähes 1 miljardi markkaa, yhteiskunnan rahoja. Kantviikin syrjäinen sijainti sekä suhteessa pääkaupunkiseutuun että Sisä-Suomen pääväyliin pidentäisi maantiekuljetuksia huomattavasti. Vuosaaren satamavaihtoehtoon verrattuna ero olisi 20-30 kilometriä. Tielaitoksen ajoneuvokustannustietojen perusteella voidaan arvioida, että 5000 raskaan ajoneuvon tekemä 25 kilometrin mittainen kiertomatka maksaisi yhteiskunnalle noin 200 miljoonaa markkaa vuodessa. Siis joka vuosi 200 miljoonaa markkaa aivan hukkaan. Meidän tietojen mukaan 2/3 tavaraliikenteestä suuntautuu Suur-Helsingin alueelle. Ja siinä mielessä on järkevää, että asiakkaalle olisi mahdollisimman lyhyt tämä ajomatka, koska asiakas ja viime kädessä kuluttaja maksaa nämä lisäkilometrit. Ja mikäli satama on Kantviikissä, niin eräiden laskelmien mukaan kuljetuskustannukset vuodessa olisivat yli 200 miljoonaa markkaa lisää. Ja se näkyy tietenkin tavaran hinnassa. Ja kun ajatellaan, että ollaan Vuosaaressa, niin selvästi on vähemmän tällaista hukkaliikennettä. Liikenneturvallisuus luonnollisesti kärsii, jos ajetaan tarpeettomasti kilometrejä. Tarpeen on myöskin ajatella sitä, että tämä transitoliikenne Venäjälle kasvaa, jolloin on huomattavasti lähempi matka ajaa Vuosaaresta tänne Venäjän Pietarin alueelle ennen kaikkea. Tässä äänestä voi päätellä rekka-auto. Se vie 100 kilometrillä noin 40-50 litraa polttoainetta ja se palaa ihan hukkaan. Kantviikin satamasta puheen ollen, niin olen ajatellut asiaa monesti, että miten nämä liikenneväylät tänne oikein meinataan suunnitella. Tämä on aivan mahdoton asia ajatella sillä tavalla, että satama rakennetaan ensiksi ja sitten vasta liikenneväylät. Tässä pitäisi nyt ajatella sitä asiaa sillä tavalla, että tämä tuo niin iso liikenteen tämä satama, että väylät olisi ensimmäiseksi rakennettava vähintään moottoritie Kirkkonummelle. Kehä Kolmonen pitäisi olla moottoritie, ettei liikenne pysäyttyisi kokonaan. Tässä tulee olemaan kaaosmainen tämä liikenne täällä, kun tämä liikenne ei suju täällä päin.
tänä päivänäkään, niin mitä se sitten, jos satama tulee Kirkkonummelle? Tämä olisi myös ristiriidassa sekä EUn että Suomen hallituksen liikenneohjelmien kanssa. Niiden pyrkimyksenähän on minimoida maantiekuljetuksia. On siis muistettava, että Kantvikin satama on yksityinen hanke, josta hyödyn korjaisivat vain nuo muutamat suurmaanomistajat ja tietysti kuljetuskonserni, joka lisäksi havittelee monopoliasemaa maassamme. Me kansalaiset saisimme vain maksaa miljardiluokan rakennuskustannukset. Ja joka vuosi meiltä palaisi hukkaan 200 miljoonaa markkaa turhina kuljetuskustannuksina. Kuinka paljon tällä rahalla voisi vuosien mittaan rakentaa esimerkiksi päiväkoteja, ja kuinka monia tuhansia uusia työpaikkoja näillä rahasummilla voitaisiin perustaa? Entäpä, haluammeko säilyttää tämän luontomme?